yllätys. Näin se kesä alkaa vaan väkisinkin olemaan loppupuolella, eli kilpailukalentereissa aika lailla tyhjää ja lämpötilatkin taitaa pikkuhiljaa laskeutua alaspäin. Tässä lokakuun puolta vedetään jo cross country kautta, on sentään hieman jäljellä ja vielä yksi SM-osakilpailu ajamatta, eli 24 MX SM Cross Country-sarjan neljäs ja viimeinen osakilpailu järjestetään lauantai 22. päivä lokakuuta Säkylässä, missä nyt jo tuttuun tapaa voi sanoa, niin tuttuun tapaa Raumaseudun moottorikerho toimii kisaisän tänään. Säkylä ajomaan on tuttuja kauden päättäjäisistä niin sanotusti, ja käytiin tuossa Raumaseudun moottorikerhon Ari Peipon kanssa kiertämässä rataa ympäri, eli se reittivideota jälleen kerran vaikuttaa makelta maisemat maastot, eli pääosiltaan hiekkakangas maastoa luvassa. Joku verran heitetty kiviä joukkoon ja ehkä semmoista pientä haastettakin muutamien mäkien puolesta otetaan mukaan tämän vuoden kilpailuun. Ne, ketkä aikaisemmin Säkylässä käynyt ajamassa, niin niille reitti maastot sinänsä on tuttuja, eli pyöritään edelleen samoilla alueilla, varuskunta-alueilla kuin ennenkin, mutta nyt otetaan sen verran muutosta, että kiertosuunta on poikkeava aikaisemmista vuosista, eli startti vielä tapahtuu samasta paikasta ja ajetaan hienojen dyynien ylitse siinä alkumetrit ja jonkun aikaa kierrellään tuttua alkumaastoa, mutta niin sanotusti sitten sen ensimmäisen pitkän loivan mutkan jälkeen tuleva ylämäki, niin käännytäänkin vasemmalle, kun aikaisemmin lähdettiin oikealle, ja siitä reitti sitten meneekin jonkin verran eri tapaan kuin aikaisempina vuosina. Reitin pituus tällä hetkellä oli noin 13 kilometriä, hiukan saattaa vielä lyhentyä, eli nyt tehtiin reittivideo sen verran aikaisin ennen kilpailua, että ihan lopullista muotoa ei ole välttämättä näkyvissä. Ja sitten siellä on vielä luokkajaot, oli tässä kohtaa vielä pikkasen, tai se, mitkä starttiryhmät, niin ne oli vielä pikkasen laittamatta lopulliseen järjestykseensä. Selviää tarkemmin sitten, kun ilmoittautumisaika on päättynyt ja tiedetään vähän, että kuskia lähdössä mukaan kisaan. Joka tapauksessa näillä näkymin ainakin ensimmäinen startti on kello 9 aamulla ja silloin liikkeen lähtevät naiset Suomen kupin viimeisen osakilpailuun ja sitten kansallisluokissa nuoret 60-vuotiaat veteraanit ja klassik, niin tuttu kaava muistakin kilpailusta, niin siitä käynnistyy aamu ja ainakin reittiesittelyä aamulla tehdessä, niin vinkkinä voi antaa, että kannattaa varautua siihen, että aamuaurinko on vielä aika matalalla, että siellä on muutama kohta pitempikin suora pätkä, missä vähän saattaa aurinko häikästä tuossa ensimmäisessä startissa. Joka tapauksessa siis eka ryhmä ajaa tuttuun tapaan tunnin mittaisen kisan ja reitti on ehkä pikkasen lyhyempi kuin sitten ainakin tuossa SM-startissa, eli SM-luokan ja muiden OS-luokkien lähdössä. Eli reittivideolla pyritään mahdollisimman hyvin tuomaan esiin se, että aikaisin alkupuolella, kun SM-luokka, SM-lähtö kurvaa Mäenharjanteelta metsän poikki alamäkeen, niin toi ensimmäinen starttiryhmä ajakin siitä kohtaa tietä pitkin suoraan. Muutama sadan metrin päässä reitit taas yhtyy toisiinsa, eli siinä ei ole pituudella juurikaan eroa, mutta sinne SM-luokkaan pistetään pikkasen haastetta. Me ei päästy nyt ajamaan sitä alamäkeä vielä, koska siinä on sen verran tiheä metsäryteikkö ja sitten siellä oli vielä yksi puukin kaatuneena eteen, niin sitä ei nyt päästy tällä kertaa ajamaan sitä juurikin sitä mäkeä, mutta mäen päällä oltiin ja mäen alapuolella myöskin käytiin koukkaamassa. Ja sitten toinen reitti eroavaisuus tulee siitä sitten taas vähän matkan päästä, niin tämä eka ryhmä ajaa semmoista kivipohjasta metsäautotien tapasta reittiin suoraan, mutta sitten taas toi SM-ryhmä, niin pohjaisluokkineen, niin poikkeaa ensin vasemmalle mäkeä alas ja tulee sitten vähän päästä mäkeen ylös tienne takaisin. Muutenhan tosiaan reitti aika lailla sellaista, mitä
mitä on totuttu sitä kyllä näkemään, eli tosiaan hiekkakangasmaastoa, pehmeitä hiekkaa löytyy, paikotelleen on tosi kovavauhtista pätkää, paikotelleen on pehmeitä, upottavaa, mihin tulee varmaan isoa spooria tai ainakin isoa pattia. Sitten on vähän semmoisia, että kannattaa puitten kaalla tarkkana. Reitit löytyy myös leveyttä, löytyy pikkasen kapeampaakin paikkaa. Tässä reittiesittelyssä hieman jäi ajamatta, ihan ei päästy kokonaan reittiä, koska pienoisena yllätyksenä tulikin, että varuskunta-alueella olikin tämmöinen taisteluharjoitus menossa, eli siellä miehistö oli valmiina poteroissa, rynnäkkökivärit käsissään ja pasit viusteli eri puolien siellä metsää, eli meidän piti pikkasen oikaista yhdessä kohtaa, mutta se oli kuitenkin vaan muutama sadan metrin pätkä, mikä jää ajamatta, ja sitä ennen ja sen jälkeen on kuitenkin sellaista samantyylistä maastoa, mitä videolla sitten näkyykin se maasto kuitenkin materiaalilta, eli hiekka pätkää siitä jäi sitten jonkun verran ajamatta. Joka tapauksessa edessä siis 2 MXSM Cross Country-sarjan 4. eli viimeinen osakilpailu tänä vuonna ratkaistaan Suomen mestaruussarjan lopulliset sijoitukset. Sekä naisten Suomen kuppien että 40-50-vuotiaiden veteraanien Suomen kuppien lopulliset sijoitukset. Myöskin sitten iso nippu kansallisia luokkia mukana, eli kauden päätös kruunaa koko hienon kauden.